Tervetuloa tämänkertaisen ohjelmasarjan pariin. Tässä uudessa ohjelmasarjassa me käsitellään semmoista tärkeää aihetta kuin valmistaudu vaikeaan aikaan. Täällä toisessa Timoteus-kirjeessä ja sen kolmannessa luvussa ensimmäisessä jakeessa Paavali kirjoittaa Timoteukselle näin. Mutta tiedä se, että viimeisinä päivinä on tuleva vaikeita aikoja. Minkälainen on vaikea aika, mistä Raamattu puhuu? Jos me ollaan yhtään kartalla tässä niin kuin hengellisessä kentässä, niin me ymmärretään, että elämme lopun aikaa. Ilmapiiri on haastava Suomessa myöskin ja maailmalla on hyvin haastava. Ja ajatellaan, että vaikeita aikoja on tulossa. Ja siihen meidän täytyy myös valmistautua. Ja ei ole niin kuin luvattu mitään helppoa tietä tässä kristinuskossa, että se oli niin kuin semmoinen, sanotaanko, niin kuin, miten voisi sanoa, että se oli enemmänkin, ei ollut vaan poikkeus, vaan niin kuin enemmänkin se sääntö, että kristinuskon seuraajat, Jeesuksen seuraajat joutui kokemaan vaikeita aikoja, haasteita omassa elämässä, vainoja. Ja sitä, että kun he seuraavat Jeesusta, niin he joutuvat myös maksaa siitä hintaa. Kyllä, kyllä. Joo, siitähän meillä on esimerkkejä monenlaisiakin maailmalla. Esimerkiksi säkin tiedät, mitä kaikkea se voi tarkoittaa. Kyllä. No se tarkoittaa just sitä kaikkea, että miten se voisi sanoa, että niin kuin tälläkin hetkellä statistiikat, tilastot kertoo sitä, että yli 300 miljoonaa kristittyä vainotaan ja he kokee vakavaa vainoa. Ja siinä on tämä väkivallan uhka, eristäminen ja eristetään niin kuin työpaikoilta ja tälleen, että ja muslimimaailmassa joudutaan maksamaan kovaa hintaa siitä, kyllä, että seuraa Jeesusta. Perheenjäsenet voi joutua vaaran tai tämmöisen, kyllä, juuri näin, uhkailun tai jonkun muun kohteeksi. Kyllä, ja et saa työpaikkoja, jos olet kristitty Jeesuksen seuraaja. Ja tällaista haastavaa. Ja on laskettu, että joka seitsemäs kristitty maailmassa Jeesuksen seuraaja kokee vakavaa vainoa. Kyllä. Ja se on niin kuin todella, todella iso niin kuin haaste tämän maailmanajan keskellä, että ihmiset joutuu siitä maksamaan hintaa, että seuraa Jeesusta. Kyllä, kyllä. Ja se, miksi me tästä aiheesta koetaan tärkeäksi juuri puhua, niin on juuri se, että vaikka me täällä länsimaissakin on pitkään saatu kokea semmoista rauhan ja hyvinvoinnin aikaa, mistä ollaan todella kiitollisia Jumalalle, mutta tiedostetaan se, että varmasti ollaan menossa semmoisia aikoja kohti täälläkin, että tilanne tulee jossain kohtaa muuttumaan. Ja, kyllä, ja vaikka se tulee vähän eri tavalla ehkä kuin tuolla jossain muslimimaissa se vaino näin alkuun, niin huomataan kuitenkin, että ilmapiiri on niin kuin kiristynyt. Ja, kyllä. Ja niitä kohtaa, jotka kunnioittaa perinteisiä arvoja ja haluaa uskoa Raamatun sanaan, niin kuin se on kirjoitettu ja näin. Kyllä, se on just näin, että toi oli hyvä nosto, just toi ilmapiiri ja se on niin kuin muuttunut. Kyllä. Se ei ole enää muuttumassa, vaan se on jo muuttunut hyvin voimakkaasti ja niin kuin tiedetään näistä viimeaikaisista asioista, just RSS-keissi ja nää, niin se kertoo just siitä, että mitä niin kuin Raamattu opettaa esimerkiksi Matteuksen evankeliumissa 13. luku kylväjävertauksessa. Puhutaan siitä, että tuli ihmisiä uskoa Jeesuksen luokse ja oli erilaisia maaperiä ja tämä yksi maaperä oli tässä tämä orjantappuroihin kylvetty kuvaa ihmistä, joka kuulee sanan,
mutta tämän maailman huolet ja rikkauden viettelys tukahduttavat sanan, ja hän jää hedelmättömäksi. Koska hänellä ei ole juurta itsessään, se kestää vain hetken ja luopuu heti, kun tulee ahdistus tai vaino sanan tähden. Eli tässä on just tämä, että kun tulee ahdistus tai vaino sanan tähden, eli Jumalan sanan niin kun tähden tulee vaino, jos me halutaan pitää kiinni Jumalan sanasta. Kyllä. Ja kun me haluamme pitää kiinni Jumalan sanasta, niin me joudumme kokemaan sitä vainoa myöskin tulevaisuudessa. Kyllä. Ja joudumme maksaa sitä hintaa. Ja meidän täytyy myöskin valmistautua siihen, että Jeesuksen seuraaminen maksaa. Tämä ei ole vain joku semmoinen niin kuin mukava tie, että kaikki menee flowlla ja kerran päästään taivaaseen ja näin poispäin, vaan monen ahdistuksen kautta meidän tulee menemään sinne Jumalan valtakuntaan. Eli tässä joudutaan myöskin kokemaan sitä, että Jeesuksen seuraaminen maksaa jotain meille. Kyllä. Vainohan tulee myöskin Jeesuksen nimen tähden ja juuri sanan tähden, niin kuin sanoit. Täällä apostolien tekojen 4. luvussa Pietaria ja Johannesta siellä kiellettiin puhumasta ja opettamasta Jeesuksen nimeen. 4.19. Mutta Pietari ja Johannes vastasivat heille ja sanoivat, päättäkää itse, onko oikein Jumala edessä kuulla teitä enemmän kuin Jumalaa. Mutta me emme voi olla puhumatta siitä, mitä olemme nähneet ja kuulleet. Amen. Ja niin kuin alkuseurakuntakin joutui kokemaan tätä vastustusta ja tämmöistä painetta niin kuin maailman taholta. Ja ihan viranomaisia myöten, että ei puhuttaisi näistä asioista, niin samalla tavalla varmasti täällä länsimaissakin tulee tilanne kehittymään ja menemään. Ja sen takia on tosi tärkeää, että me ymmärretään ja tiedostetaan valmistautua tähän aikaan ja halutaan niin kuin todella olla lujasti sanan perustalla ja rohkeasti kertoa Jeesuksesta ja vedota Jumalan sanaan. Kyllä. Eri tilanteissa. Kyllä. Ja hän on luvannut olla siellä meidän kanssa niissä vaikeissa hetkissä. Ajatellaan, että Paavali ja Siilas oli esimerkiksi vankeudessa. Ja kuinka se sitten koitu ihmeellisellä tavalla niin kuin Jumalan valtakunnan menestykseksi. Kyllä. Jumala ilmestyy. Amen. Amen. Että meidän pitää niin kuin muistaa nämä molemmat asiat, että se on tärkeä muistaa se, että me joudutaan maksamaan hintaa Jeesuksen seuraamisen tähden, kantaa ristiämme joka päivä ja seurata Jeesusta, maksu mitä maksoi, ja myöskin se, että hän on luvannut olla omiensa kanssa. Se on tärkeä muistaa tässä kaiken keskellä, että hän ei hylkää eikä jätä meitä, mutta valmistaudutaan, rakkaat ystävät. Ollaan valmiita ja tämä tulee kehittymään koko aika varmasti haastavammaksi. Ja niin kuin hakeen rukoilen sitä ja toivon sitä, että me voitaisiin olla valmiita, valmistautuneita, ettei me oltaisi sitten niitä, jotka sitten, kun tulee vaino sanan tähden ja Jeesuksen nimen tähden, niin luopuisi uskostamme. Ja Kyllä. Ja meidän uskomme kokisi haaksi rikon niin sanotusti. Kyllä, aivan niin kuin sieltä kylvää vertauksesta. Kyllä. Puhuttiin. Kyllä. Mm-hmm. Ettei ne tilanteet pääse yllättämään meitä. Kyllä. Millään tavalla, vaan me ollaan, niin kuin sanoit, niin hereillä ja valmiina kaikkeen, mitä sitten tulevaisuus tuokaan. Nyt me käydään lopetteleen tätä tämän kertaista lyhyttä introjaksoa ja jatketaan ensi kerralla tästä samasta aiheesta. Moi moi! Moi moi!